Joo, sitten jatketaan nimittäin. Tämä on tämmöistä liukuhihnatyöskentelyä täällä ja tässä on vähän samaaikaisesti, kun tehdään yleisölle tätä haastattelua, sitten tehdään myöskin meidän sosiaalisen mediaa Juhallekin tiedoksi, eli tehdään vähän molempia samaaikaisesti, mutta teille kaikille väelle, jotka tässä nyt menette, niin me teemme tämän päivän aikana Supertruck- ja haastajaluokan haastatteluja tässä ja vähän kuulostellaan tunnelmia siitä, että minkälaista fiilistä on olla täällä Härmässä tänä viikonloppuna ja minkälainen suhde on tuohon omaan autoon ja senpä takia tässä on nyt sitten seuraavana Team Tapani Trucking ja Juha Vaattovaara ja Muodoslompolo taitaa se paikkakunta olla. Se on aivan ihana tuo sana Muodoslompolo. Mun melkein tekisi mieli aina sanoa, että eihän se voi olla edes tottakaan semmoinen nimi, mutta on se. Se on totta ihan, että kyllä. Se on pieni kylä Ruotsin puolella Muonion kohdalla. Että niin Muoni on siellä Suomen puolella lähinkylä ja se on siinä rajan pinnassa. Ja minkälaisella autolla sinä tänä vuonna täällä liikkeellä Härmässä olet? Me ollaan taas tuolla Gold Diggerillä, että millä oli viime vuonna ja se on nyt vähän kasvanut, että saatiin traileri perään ja vähän kuormaa päälle ja näin, niin kyllä se siitä. Se on sellainen juttu aina, että kun te tulette haastatteluun ja sitten kun kerrotte, että se on vähän kasvanut ja saatiin vähän sitä ja tätä, niin yleensä teidän kasvot menee aika tommosen positiiviseen virneeseen. Eli ne on ilmeisesti aika isoja juttuja, että pystytään aina vähän hienommin tulemaan näyttelyyn. Siis siihen pyritään joka vuosi, että jotakin spesiaalia tulee mukana ja ollaan erikoisempia kuin muut. Toivotaan ainakin. Kukas teillä vastaa näistä erikoisuuksista ja siitä, mihin suuntaan aina tässä rakentamisessa lähdetään? No siis tiiminähän me toimitaan ja ihan porukalla mietitään näitä asioita ja siitä lähdetään toteuttaa. Ja jokaisella on ihan omat ideat. Ja Kuinka paljon Gold Digger kiertää näyttelyissä? Aika paljon tänä kesänäkin, että meillä on Nordic seuraavana ja sitten on Ramsele sen jälkeen ja katsotaan, jos ehtii vielä tuossa välissä käymään pienempiä näyttelyitä. Mutta. Eli näissä näyttelyissä kiertäminen on myöskin semmoinen niin kuin oma elämäntapa sekin. Mitä ne näyttelyt teille tiimille merkitsee ja ehkä sitä kautta vielä nimenomaan, että jos niissä näyttelyissä tulee menestystä? Siis näyttelythän on mahtavia siitä, että näkee tuttuja ja siis paljon kavereita on tullut näyttelyiden kautta. Ja totta kai menestys on aina plussaa, mutta kyllähän se yhteisöllisyys on aina se pääasia. Eli vaikkei nyt kaikkia parhaita palkintojakaan tulisi, niin homma itsessään on sydämen asia. Kyllä, just näin. No kerropa Gold Diggeristä vähän sen verran kansalle, että mitä auton kanssa tehdään ja minkälaisella toiminta-alueella? No pyöritään enimmäkseen Pohjois-Ruotsin ja Norjan alueella ja erikoiskuljetuksia, kaikkea mitä tarvii kuljettaa ja niin. Eli koneita nyt ajetaan pääasiassa. Se on se meidän juttu, koska meillä on ne kaivokset siellä lähellä. Niin siellä liikkuu kaivoskoneet, kaivinkoneet ja tämmöiset. Ja nyt kun aloitettiin haastattelu sanasta Muodoslompolo, niin lopetetaan se myöskin Muodoslompolo. Kuinka paljon Muodoslompolo-nimisellä paikkakunnalla on asukkaita? Jaa, vaikea sanoa, mutta olisiko ehkä alle 1000. Eli aika pikkuinen paikkakunta on. Ja kerropa vielä sitten Juha Vaattovaara, että minkälaiset fiilikset ja ajatukset tämän viikonlopun Power Truck Showsta? No siis keli voisi olla parempi niin kuin aina, mutta mahtavaa on aina olla täällä. Joo, ja ei tämä aina nyt näin kylmää ole ollut. Kyllä me lämpimissäkin tunnelmissa joskus tavataan. Mutta hei, kiva, että olette jälleen täällä ja ei muuta kuin parasta mahdollista viikonloppua. Yes, kiitos.